Heippa ihana ja tervetuloa takaisin itseesi podcastin pariin. Oot täällä sitten ensimmäistä kertaa tai oot kuunnellut jo aikaisempia jaksoja, niin se ydinjuttu, miksi takaisin itseesi podcast on luotu, miksi mulla on yhteys itseesi valmennus, on se, että mä uskon, että kaikki oikeastaan meidän elämässä helpottaa, kun me eletään sitä yhteydessä itseemme, siihen aitoon itseen, siihen mitä sä ihan oikeasti haluat. Just sinä, ei kukaan muu, siellä sisimmissäsi, kun sä kuuntelet sun kehoa, oot läsnä sun kehossa, kun sä luotat itseesi, toteutat niitä sun unelmia, tavoitteita, mitä sulle on annettu. Koska mä en usko, että niitä olisi annettu sulle, jos ei sun kuulu niitä toteuttaa. Ne on siellä just siksi, että sä pystyt siihen, sun kuuluu niitä tehdä. Nykymaailma on tosi hektinen. Kaiken maailman vaatimuksia tulee koko ajan, pitää olla jatkuvasti tavoitettavissa. Ja se on osansa siitä, miksi niin moni meistä hukkaa sen yhteyden itseensä. Me aletaan elää vaatimusten mukaan, niiden odotusten mukaan, eikä sen mukaan, mitä me ihan aidosti oikeasti meidän sisällä halutaan. Yksi tapa päästä käsiksi siihen, että elätkö sä nyt omien toiveiden, halujen mukaan vai jonkun muun, niin on se, että sä pysähyt ja kysyt itseltäsi, että onko mä pelon vai onko mä rakkauden tiellä. Tämä on semmoinen käsite, mikä vähän niin kuin ihmissuhteisiin liittyen on esitetty esimerkiksi Rakkauden taitokirjassa. Suosittelen, jos et sitä ole lukenut, mutta pätee mun mielestä laajemminkin ihan koko elämään. Jokaisessa asiassa sä voit punnita, että oot sä pelon vai rakkauden tiellä. Kumman tunteen mukaan sä elät. Tämä on semmoinen, mitä mä itse pysähyn aina välillä miettimään. Ja kyllä, meillä on paljon muitakin tunteita, mutta noin on oikeastaan ne kaksi, mihin tosi moni voidaan johtaa. Esimerkiksi viha on monesti verhoiltua pelkoa. Jos sä toimit hirveässä vihassa, raivossa, niin pysähtyisin miettimään, että onko siellä joku pelko taustalla, miksi sä toimit niin. Ja mitä nämä nyt tarkoittaa? Mitä on pelon tie, mitä on rakkauden tie? Niin käydään niitä läpi. Sen jälkeen sun on helpompi puntaroida, pohtia sun omaa elämää, sun valintoja, päivittäisiä juttuja, että kumman kautta sä elät. Ensinnäkin pelon tie on täynnä velvoitteita. Silloin sä teet asioita, koska sun pitäisi tehdä. Sä teet asioita, joita sä koet, että sun on pakko tehdä. Ja en tiedä, miltä toi kuulosti kuunneltuna, mutta mulla ainakin ihan jo se, että mä sanoin, että mun on pakko tai mun pitäisi, niin tulee semmoinen en halua. Ei ole kivaa. Jos sä jatkuvasti, sun arki on niin kuin täynnä asioita, mitä sun pitäisi tehdä, niin en yhtään ihmettele, jos sä koet oleva stressaantunut tai sä koet, että arki on suorittamista ilman iloa. Ei kenestäkään ole kiva tehdä asioita, mitä vaan pitää ja on pakko tehdä. Ei tietenkään. Ne sanat jo vie sen ilon. Ja se, mikä siinä käy vielä, kun sä elät itse noin, niin sä rupeat niin kuin velvoittaa sitä myös muilta. Sä rupeat vaatimaan, että ihmisten sun ympärillä pitää tehdä tiettyjä asioita ja heidän on pakko tehdä tiettyjä asioita. Ja silloin se tulee myös siihen teidän väliin, siihen ihmissuhteeseen. Siinäkään ei ole enää kivaa, jos sekin on vaan täynnä vaatimuksia, velvoitteita. Vastapainona on sitten se rakkauden tie. Silloin sä teet asioita, joita sä haluat tehdä. Niistä tulee miellyttäviä. Sä haluat oikeasti tehdä niitä. Ne on kivaa. Ne ei ole mitään pakkopullaa, vaan on asioita, mistä sä nautit. Silloin jo, kun sä iloitset jonkun asian tekemisestä, niin se yleensä on linjassa sen sun aidon itsen kanssa. Ja otetaan tähän esimerkiksi vaikka itsestä huolehtiminen. Joo, lenkkeily tekee hyvää. Jos sä ajattelet sitä asiaa ja suhtaudut sen asiaan niin, että mun on pakko, mun pitää mennä lenkille, niin ei ole kivaa. Ja sitten taas, jos sä kunnioitat itseäsi, sä arvostat itseäsi, se tulee niin kuin sieltä se motivaatio, että sä haluat pitää itseäsi huolta. Niin silloin sä todennäköisesti nautit siitä lenkkeilystä. Tai sitten jos et sä pidä lenkkeilystä, niin sitten keksit jotain muuta. Ei siellä lenkillä ole pakko käydä. Tee jotain muuta, miten sä pidät itsestäsi huolta. Ja sä etsit jonkun keinon, jos sulla on se aito motivaatio ja halu ja arvostus
pitää itsestäsi huolta. No pelon tie on myös täynnä odotuksia. Sä odotat itseltäsi tiettyjä asioita, sä odotat muilta tiettyjä asioita ja silloin sä kyllä altistat itsesi myös kärsimykselle, pettymyksille. Tämä on pitkälti sama juttu, mistä puhuttiin edellisessä jaksossa irtipäästämisestä. Kuuntele se, jos et ole kuunnellut. Mutta se, että sä hirveästi odotat asioita, sä lataat niihin paljon, niin se on just sitä, että sä oot jumissa. Silloin sä et ole niinku siinä flow-tilassa, minkä irtipäästäminen parhaimmillaan tuo, vaan silloin sä oot just jumissa siinä, että asioiden pitää mennä näin. Ja jos mä teen näin, niin sit pitää tapahtua näin. Ja jos mä sanon näin, niin ton pitää sanoa noin. Ja jos mä teen näin, niin ton pitää sanoa tai tehdä näin. Sä odotat, ja sit kun ne asiat ei millään voi mennä aina niin kuin sä odotat, niin kuin ne ei vaan voi. Koska meistä jokainen näkee tämän maailman eri tavalla, me toimitaan siitä omasta vinkkelistämme käsin, niin ei se toinen tule koskaan sanomaan tai aina sanomaan just niitä asioita, mitä sä haluat kuulla, tai se ei tule todellakaan toimimaan aina niin kuin sä haluaisit, että se toimii. Jos sä odotat hirveästi, niin sä tulet pettymään. Ja taas kerran se ihmissuhde kärsii, sä ehkä itse kärsit. Varsinkin jos ne odotukset, mitä sulla on itsellesi, niin on tosi epärealistisia tai epäinhimillisiä. Tai varsinkin, jos sä tosiaan toimit sit pelon energiasta käsin, että sun pitää tehdä asioita, sä pusket väkisin. Ja sit sä odotat, että sä sillä pääset hirveän hyviin tuloksiin. Niin ei välttämättä myöskään kestävä tie. Koska just se, jos et sä ilolla tee, se ei ole kivaa, se on pakkopullaa, niin totta kai se laskee myös sitä suorittamisen tasoa. Me tehdään asioita yleensä aina paremmin, jos se on kivaa. Se tapahtuu vähän niin kuin luonnostaan. Sä pääset parempiin tuloksiin sen mukavuuden, sen hauskan, sen miellyttävyyden kautta. Ja sitten taas rakkauden tie luonnollisesti, niin se ei oikeastaan odota mitään. Sä oot avoin niille mahdollisuuksille, mitä on. Sä oot avoin vähän silleen, että tulee mitä tulee. Ja tää on nyt sitä irtipäästämistä, mistä puhuin viimeksi. Totta kai sä voit silti haluta asioita. Sä totta kai teet töitä tiettyjen asioiden eteen, niiden mitkä tuo sulle iloa, mitä sä oikeasti tässä elämässä haluat. Mutta sä et ole just jumissa vaikka siinä, että sinne pitää päästä tätä kautta tai sen pitää mennä näin. Vaan sä oot avoin. Tässä elämässä on päivittäin mahdollisuus saada upeita mahdollisuuksia. Juttuja voi tulla eteen, jos sä oot avoin. Jos et saa jumissa siinä tietyssä urassa, mitä sä ajattelet, että näin sen pitää mennä. Ja silloin kun sä onnistut olemaan siinä tilassa, että hei, mä en odota mitään, niin silloin oikeastaan mikään ei järkytä sua. Sä oot avoin kaikelle. Tapahtuu mitä tapahtuu, sä osaat ottaa sen siinä hetkessä läsnä olevana asiana ja sit sä toimit sen mukaisesti. Jos sä odotat hirveästi, niin silloin sä suunnittelet kaiken etukäteen ja sit se sun koko maailma vähän hajoaa, kun ne asiat ei mekkää silleen, niin kuin sä oot odottanut. Eli rakkauden tie on avoimuutta. Se ei ole sitä, että sä odotat jotain tapahtuvaksi ehdottomasti. Pelon tie on myös sitä, missä ei ole kunnioitusta. Ei sua itseä kohtaan, ei muita kohtaan. Sä arvostelet itseäsi, sä kritisoit itseäsi, se on tosi tuomitsevaa se pelon tie. Se ei tule siitä kunnioituksesta. Ja jos et sä kunnioita itseäsi, niin et sä voi rakastaakaan itseäsi. Ja se tekee jo sen, että mikään ei ole kivaa. Sä kaikki sun teot kritisoit, arvostelet, purat osiin niin kuin negatiivisesti. Sä oot tosi julma itsellesi, kun sä toimit sieltä pelon tiestä käsin. Ja valitettavasti se sama heijastuu myös muihin. Vaikka se on ehkä vähän klisee, mutta se on ihan täysin totta, että jos et sä voi kunnioittaa ja rakastaa itseäsi, niin et sä ihan aidosti voi rakastaa ketään muutakaan. Sun tarvii löytää se itsekunnioitus, itserakkaus. Mutta silloin kun se puuttuu, se kunnioitus, sä oot siellä pelon tiellä,
niin se esimerkiksi tekee sen, että sä vaikka alat säälimään muita ihmisiä, tai sä rupeat tekemään heidän puolestaan valintoja. Sä et kunnioita heitä ja heidän kykyä tehdä päätöksiä, vaan sä rupeat pasmäröimään. Tai sitten jos sä rupeat sääliä toista ihmistä, niin ei se ole positiivinen tunne. Ei kukaan halua olla säälin kohde. Ja kun sä säälit toista, niin sähän vaan tavallaan asetat itsesi heidän yläpuolelleen. Sääli tulee aina vähän jostain yläpuolelta. Mulla menee paremmin ja sinä raukka siellä. Taas kerran se ei johda myöskään mihinkään hyvään siinä ihmissuhteessa tai ihmissuhteissa, mitä sulla on, jos sut puuttuu se kunnioitus toista kohtaan tai toisia kohtaan. Jos sä oot vaan hirveän päälle päsmäröimä, sä oot aina sanomassa, mitä pitäisi tehdä. Kun sitten taas rakkauden tie, siellä on se kunnioitus. Se on ensinnäkin sua itseä kohtaan, mutta se on myös kaikkia muita kohtaan. Ja se mikä tapahtuu, kun sä oot sen rakkauden tiellä, eli sulla on rakkaus ja sulla on kunnioitus, niin silloin siellä on myös semmoinen mahtava voimavara ja tunne kuin myötätunto. Myötätunto syntyy rakkaudesta ja kunnioituksesta. Se auttaa silloin, kun on jotain vaikeaa. Koska vaikka sä kuin eläisit linjassa itsesi kanssa, niin eihän se tarkoita, että ei tässä elämässä voisi tulla jotain vaikeampia ajanjaksoja eteen. Mä luulen, että meistä jokainen käy läpi oman osuutensa vaikeuksista. Voi mennä työpaikka alta, joku läheinen voi sairastua vakavasti, itse voi sairastua vakavasti, läheisiä menehtyy, mitä ikinä. Tulee vaikeampia aikoja. Silloin auttaa ihan hirveästi, kun sä pystyt olemaan myötätuntoinen itseäsi kohtaan. Kunnioittamaan itseäsi, antaa sitä rakkautta itsellesi. Olemaan myötätuntoinen. Ei säälien, vaan myötätuntoinen. Ja sama koskee myös kaikkiin muihin ihmissuhteisiin. Jos siellä on joku sun läheinen, joka käy läpi vaikeita asioita, niin on ihan eri asia pystyä suhtautumaan häneen sieltä rakkaudesta käsin myötätuntoisesti, kun säälien tai mennä vaikka neuvomaan, että no sinuna tekisi niin tai näin. Kunnioitus, ei kunnioitusta, on yksi mittari. Ootko sä rakkauden vai pelon tiellä? Pelon tie myös välttelee vastuuta. Jos sun elämä on auto, niin silloin sä et aja itse sitä autoa. Vaan sä istut siinä repsikan paikalla tai sit sä istut jopa takapenkillä eikä kukaan oikein ohjaa. Että sä vähän vaan ajelehdit ja meet sinne minne virta vie. Rakkauden tie on sitä, että sä oikeesti otat itse vastuun siitä sun elämästä. Sä istut siinä kuskin paikalla. Ja jos sä istut siinä kuskin paikalla, niin silloin sun just täytyy olla linjassa itses kanssa ja tietää, mihin sä haluat mennä. Tai ainakin olla sit avoin kokeilemaan, että no hei, käännytään tonne ja katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta sä teet sen päätöksen, mihin sä sitä sun autoa ajat. Sä istut kuskin paikalla. Sä otat vastuun siitä sun omasta elämästä. Ja niin kuin aikaisemmin vähän sanoinkin, niin pelon tiehen kuuluu myös se, että sä oot ankara. Niin itsellesi kuin muille. Sä kritisoit, sä vaadit. Se kaikki on sitä ankaruutta. Mikään ei ole tarpeeksi hyvä. Mikään ei kelpaa. Aina on vara parantaa. Pahimmassa tapauksessa just se semmoinen perfektionistitaipuisuus voi kuulua tähän myös. Että ihan sama mitä sä teet, missä sä onnistut tai joku muu onnistuu, niin sä et kehu, sä et kiitä, vaan sä aina etit niitä, että no mitä olisi voinut tehdä paremmin. Ja rakkauden tiessä sitten taas, niin sä osaat antaa myös sitä kiitosta. Sä osaat juhlia sun voittoja, sä osaat taputtaa itseäsi olkapäälle ja todeta joskus, että ei hitto, hyvin tehty. Ja vaikka joku asia ei sitten meniskään ihan niin täydellisesti, niin siellä on myös just se lempeys. On ihan eri asia lempeydestä, rakkaudesta käsin tarkastella jotain niin sanottua epäonnistumista. Mä en siis usko, että niitä edes on, kun mun mielestä ne on vaan paikkoja oppia. Mutta just se, että on ihan eri asia lempeydestä käsin tarkastella jotain tilannetta, että okei, mitä mä voin tästä oppia, versus että sä ankarana rupeat heti, että no tos mä tein väärin ja toi meni päin B:tä ja toi pitäisi tehdä paremmin. Aika erilaisen tunteen herättää. Puhumattakaan siitä, koska viimeksi sä oot oikeasti kehunut itseäsi, että ei hitto, toi meni hyvin. Tossa mä onnistuin. Ton mä tein ihan tosi hyvin. Se tuntuu aika kivalta antaa itselle sitä kiitosta. Ja yhtä lailla se tuntuu kenestä tahansa kivalta, eli anna sitä myös sun ympärillä oleville ihmisille. Oo lempeä, anna kiitosta silloin kun sitä ansaitaan.
Viimeinen asia oikeastaan, pelon tiehen kuuluu myös ehdot. Jos mä teen näin, sun pitää tehdä noin. Mä en tee näin, jos et sä tee noin. Mitä ikinä. Sä ehdollistat asioita. Ei voi vaan olla. Ja rakkauden tiellä ei oikeastaan ole sitä jos-sanaa. Ei ole sitä asetelmaa, että jos mä teen näin, niin sun pitää tehdä näin. Viime kädessä rakkauden tie ja rakkaus on lahja. Sä annat sen lahjan ja sit se vaan on. Ei siihen kuulu, ethän sä mene synttäreillekään ja anna sankarille lahjaa, että sä saat pitää tän, jos mä saan kakkua tai jos mä saan jotain, vaan sä annat sen lahjan ja se lahja on sen saajan, vaikkei se synttäreissä toisi sitä kakkua tai jotain muuta. Niin sama pätee siihen rakkauteen. Se, niin kaiken se kärsii, kaiken se kestää tyyppisesti. Se rakkaus sua itseäsi kohtaan kuuluisi olla siellä aina. Sen kuuluisi olla se turvaverkko, mikä auttaa sua just jahtaamaan niitä unelmia ja uskaltamaan ja yrittämään. Kun sä tiedät, että ihan sama mitä tapahtuu, niin mä rakastan itseäni silti. Mä oon silti hyvä tyyppi. Mitään ei, jos joku ei onnistu, niin sit se ei onnistu, sit mä kokeilen uudestaan. Ja parhaassa tapauksessa annat sitä samaa sun läheisille ihmisille. Kumppanille, lapsille, ystäville. Sä oot se turvaverkko. Että he tietää, että sä hyväksyt ja rakastat heidät ihan sellaisena kuin se on. Ilman mitään velvoitteita, vaatimuksia, ehtoja. Sä oot siellä. Ja se ei myöskään mene niin, että jos mä annan sulle tämän se heti vesittää sen, jos siihenkin tulee se ehto, että mun pitää saada täysin samanlaista takaisin. Totta kai parhaassa tapauksessa saat ja ansaitsetkin saada. Mutta se ei voi olla se ehto siihen, että mä rakastan sua, jos sä rakastat mua. Ja se homma ei toimi silleen. Tai se heti menee vähän sinne pelon tielle. Silloin sä rupeat myös himmailemaan. Ja että just jos toi toinen ei toimi näin, niin sit mä en toimi näin. Ja sä et ole enää se aito itses. Eli viime kädessä rakkauden tie oikeasti on vaan sitä, että sä oot se aito itses. Hyväksyt itses just sellaisena kuin sä oot. Oot läsnä itsellesi, kuuntelet itseäsi, toteutat niitä sun unelmia, jahtaat niitä. Oot avoin tälle elämälle ja sen mahdollisuuksille. Ja rakastat myös muita. Kyllä, silloin kun sä avaat itsesi, rakastat muita, niin voi sattua. Mutta taas sit, kun sulla on se rakkaus myös itseäsi kohtaa, se luottamus, sä tiedät, että sä selviät siitäkin. Selviit mistä vaan, kun sulla on se rakkaus ja sä oot sen rakkauden tiellä. Mutta aina, jos sä huomaat sun elämässä, että joku alkaa olla semmoista, että pitää, en halua, pakko, pysähy. Aina, jos sä huomaat, että sä alat asettaa jotain vaatimuksia, ehtoja, velvoitteita, pysähy. Tai jos sä huomaat, että joku muu rupeaa ihan hirveästi asettaa sulle ehtoja, velvoitteita, määräyksiä, pysähy. Nämä on niitä kohtia, milloin sä voit valita. Sä oot lipsumassa pelon tielle. Haluatko sä mennä sinne? Vai miten sä voisit palauttaa itsesi rakkauden tielle? Yksinkertaisimmillaan se on sitä, että sä teet niitä asioita tässä elämässä, mitä sä haluat tehdä. Ja niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, mä haluan korostaa sitäkin, että se, että sä oot rakkauden tiellä, sä vaikka oikeasti rakastit ja sä haluat pitää itsestäsi hyvää huolta, tai sulla on joku unelma, mitä sä teet työksessä, niin ei tietenkään ei joka kerta välttämättä ole kiva vaikka lähteä sinne lenkille, jos sä haluat pitää itsestäsi huolta aidosti. Mut siinkin on ero. Tuleeko se semmoisesta pakkopullasta, onko se aina kurjaa, vai onko se vähän lähtemisen vaikeutta. Se lähtemisen vaikeus häviää ja sun tulee heti hyvä olo silloin, kun on niitä asioita, mitä sä oikeasti haluut sun elämään. Ne on semmoisia asioita, mistä se tulevaisuuden minä kiittää, että hei, onneksi sä lähit, onneksi sä teit tän. Sä voit olla taas kerran kiitollinen itsellesi ja kiittää, että onneksi mä tein tän. Eli pysähy pohtimaan, kummalla tiellä sä oot. Ja pohdi sitä aina aika ajoin. Kun sä elätät elämää kunnioittaen, ilman velvoitteita, oikeudenmukaisesti, niin se on kaikki rakkauden tietä. Silloin sä tuut saamaan niitä asioita sun elämään, mitä sä haluat.
silloin sä oot siinä irtipäästämisen tilassa, siinä hyvässä flow-tilassa. Ja rakkaus on voimista vahvin. Se on todella vahva energia, mitä sä säteilet, kun sä oot siinä. Niin ei voi tulla kuin hyvä, kun sä lähdet siitä käsin toteuttamaan niitä sun unelmia. Siihen mä oon täällä sua kannustamassa. Sitä mä haluan tehdä itse. Sitä varten on mun valmennus, sitä varten on tää podcast. Ihana, että löysit tänne.